alkaa parannuksen teosta. No, you know Kenya is now enjoying this revival. Nyt Keniassa siellä nautitaan tästä herätyksestä. But listen to me. Mutta kuuntelepas minua. These people wore sack, you know the sack for putting beans and Yes, maize. yes. They He pitivät päällään they säkkiä. sackcloth. Yes. He pitivät They wore. päällään säkkikangasta. Repentance is the platform of the true revival of the Holy Spirit. Koska parannuksen teko on Pyhän Hengen todellisen herätyksen niin kuin alusta. If we want to play games and say, oh, we have a revival meeting in our church this weekend, oh, revival. If you want to play games, that is something else. Jos sinä haluat pelata näitä tämmöisiä leikkejä, näitä tämmöisiä herätysleikkejä, joo nyt tällä viikolla järjestetään We have a herätys meidän preacher from seurakunnassa. Ghana, Meillä from Nigeria. tulee saarnaaja Ghanasta tai Nigeriasta A prophet pitämään from herätyskutsun. Nigeria. Profeetta sieltä tulee. Is coming to our church. Tulee meidän seurakuntaamme. If you want to play that game, Jos sinä haluat lähteä tähän peliin mukaan, that is something else. niin se on jotain ihan muuta. For me, Minulle, I am talking about the kingdom of God minä puhun Jumalan valtakunnasta and how the church, you can enter. ja siitä, miten te seurakunta voitte astua sen sisälle.